93 se kovan tuulen tuotti. Mä sidoin itseni valjailla kiinni vanteihin ja perästaakiin ja roikkuun siellä sitten. Ja toisella kädellä pidin kiinni jostakin ja toisella kädellä otin kuvia sitten. Että kyllä se oli kyllä semmoinen. Klassikko, yhteenkuuluvuus ja loistava fiilis. Kaikki rakastaa noita veneitä ja ne on niin sielukkaita. Jos me harrastetaan niinku puuveneitä ja niillä kilpailemista ja sitten se niinku tiivistyy siihen, että yhtäkkiä niinku täällä on niinku helvetisti porukkaa, jotka tekee samaa asiaa, niin on se aivan upea juttu. Niissä on aina joku erityispiirre tai joku juttu, mikä on tehty ja mitä on vaalittu. Tämä on aivan niin kuin vuoden kohokohta. Tämä on oikeastaan niin kuin puuveneilijän niin kuin tämmöinen vuoden päätapahtuma. Joku sanoo, että tämä on niin kuin puuuskovaisten kesäjuhla. Eräs veneveistäjä kerran sanoi mainiosti, että puuvene keksittiin 60-luvulla. Ja sitä ennen, hän perusteli se sillä, että sitä ennen oli vain veneitä. Sen jälkeen tuli niin kuin lasikuituveneet ja puuveneet. Oletettiin, että lasikuitu on sitten se semmoinen ainoa autuaksi tekevä ja puuveneitä ei enää rakennettu. Ja kun tämä kierre alkoi, niin sitä oli hirvittävän vaikea pysäyttää. Siinä oli semmoinen 20 vuoden periodi, semmoinen, voisi sanoa niin kuin pimeitä keskiaikaa tämmöiselle puuvenekannalle, että näytti siltä, että se loppuu kokonaan. Mutta 80-lukuhan oli kyllä parempi, se johti siihen, että se jotenkin alkoi elpyä. Sodan aikana monet veneet menettivät lyijykölinsä ja leikkisesti on sanottu, että monien utosten ja muidenkin kilpaveneiden lyijyt on pitkin Karjalan metsiä luoteina. Ja nehän sitten korvattiin rautakölillä ja nyttemmin sitten monet ovat onnistuneet palauttamaan alkuperäisten piirustusten mukaiset lyijykölit. Iso asia on tietysti sodan jälkeen, jolloin Venäjä otti haltuunsa Porkkalanniemen. Vuokra-alue toi siihen aika dramaattisenkin jännitteen. Viitoitus oli kielletty, siellä ei saanut olla merimerkkejä. Veneet, jotka purjehtivat Helsingistä länteen, jopa Turkuun, joutuvat purjehtimaan aika ummikkona. Purjehtijat, jotka purjehti silloin ilman koneita, joutuu aina niin kuin jännittämään, että jos tulee pläkä ja veneet ajelehtii sinne Porkkalaan, niin ne pidätetään vakoilusta epäiltynä. Ja jopa 52 olympialaisiin, kun purjehti amerikkalainen Britton Chance, joka oli 5,5-luokan tuleva kultamitallisti, oli vaarassa ajautua Porkkalaan. Ja viime hetkellä sai sitten suomalainen rajavartiosta hinattua sen veneen pois siitä vaarasta, että se on ajautua vuokra-alueelle. Ja varmasti amerikkalaisena hän olisi joutunut erityisen ehkä huonoihinkin tilanteisiin siellä. Poliittiset tilanteet on näytellyt aika paljon ja isoakin roolia. Tuopin historia veneitä ajatellen on melkein yhtä pitkä kuin suomalainen huvipurjehduksen ja kilpapurjehduksen historia. Mes chers parents, je pars. Je vous aime, mais je pars. Vous n'aurez plus d'enfants ce soir. Je ne m'enfuis pas, je pars. Je pars, je vous aime, mais je pars. Vous n'aurez plus d'enfants ce soir. Je ne m'enfuis pas. Ruvettiin miettimään, että mikä on sellainen kilpailu, mikä niin kuin lähinnä nyt Helsingin seudulta puuttuu.
muuttuu. Tämmöinen tärkeä rajaus oli tietysti sitten, että päädyttiin, että järjestetään vaan puuveneille. Ensimmäisen tuoppiin tuli niin kuin tämmöisellä suusta suuhun kutsulla veneitä. Sehän ei ollut iso tapahtuma, että meillä oli muistaakseni 42 venettä. Viaporin tuopissa kilpailee noin 200 venettä, 188 muistaakseni tänä vuonna. Se on jakautunut noin 20 luokkaan. Periaatteessa niitä on vähän enemmänkin, mutta aina ilmoittautuneen veneiden mukaan, että jos tulee 3 samantyyppistä venettä, niin ne laitetaan silloin menemään omaan luokkaansa. Toisaalta on niitä luokkia, joissa kilpaillaan todella kovaa. Toisaalta mukana on paljon semmoisia veneitä, jotka ei muuten paljon kilpaile. Tämä vetää puoleensa kaikenlaista, että tämä ei ole ihan kilpailu muiden joukossa. Rata Tuopissa on saaristorata ja kulkee kuitenkin ihan Helsingin keskustan kautta. Helsingin edustan väyläthän ovat vilkkaasti liikennöityjä ja ahtaita kulkuväyliä, niin toki 200 puuvenettä niin luo oman lisänsä tänne jo ennestään vilkkaille väylille. Lähtö- ja maalialue on Kruunuvuoren selällä ja siitä rata lähtee tuulen suunnasta riippuen joko etelään tai pohjoiseen. Jos lähdetään sinne etelään, niin sanottua rata 1, koukataan sieltä Kustaanmiekan salmen pohjoispään kautta ja Lonnan eteläpuolelta Ryssänsaari, Särkänsalmi. Suomenlinnan eteläpuolella on kääntöpoiju. Se käydään kiertämässä Husunkiven kautta Koirakarille, sen ympäri, Pihlajasaaren ympäri ja takaisin Särkänsalmeen. Osallistujathan on hyvin laajalla kirjolla väkeä. Siellä on kutosia, kaseja, haita, aaveneitä, jotka kilpailee peremakusuussa. Mutta sitten on myöskin siis esimerkiksi valtava kansanveneluokka. Kilpailutuomarien lähettäessä veneet matkaan maalilaivalta. Kovasti kaunista katseltavaa se oli. 5 eri veneluokan kilpa maailman parhaiten ja kauneinten pikkualusten paahdokas meno syvän sinisellä meren selällä. Voittaminen on kivaa, mutta miten mä nyt sanoisin, on mahdollisuus purjehtia kauniisti ja silloin kun purjehtii kauniisti ja nätisti, niin se on nautinnollista ja yleensä se nautinto tuottaa myös hyvää tulosta, että ehkä se menee niin kuin enemmän jonkun tämän tyyppisen ajattelun kautta. No aivan huikea, että eka purjehdus kokonaan elämässä ja heti tämmöiseen kisatapahtumaan mukaan. Ja kyllä se semmoista, että katsotaan naapuriveneitä, että mistä ne koitetaan vähän peitota niitä ja semmoista kilpailuhenkeä. Siis tämähän on tietysti aika kova purjehduskilpailu. Tämä näkee yllättäviä asioita. Niin kuin tässäkin kilpailussa itse asiassa me nähtiin, kun kolmimastoparkki nostatti 8 yli merkin, niin ja se oli kyllä itse asiassa ihan hienoa katsottavaa.
Se, että se ei ole pelkästään kilpailu, se ei ole pelkästään rantatapahtuma, vaan puuvenekulttuuri elää siellä. Siellä on todella hienoja veneitä. Koko sen päivän läpi näkyy se, että kun ihmiset niin kuin pitää huolta niistä veneistä. Puuveneiden nykyinen hyvä tilanne osaltaan johtuu kyllä siitä, että tämä Vieporin tuoppi on onnistunut siinä. Se on niin kuin tuonut nämä puuveneharrastajat yhteen. Ja se on niin kuin näyttänyt jokaiselle, joka osallistuu tai näkee niitä reportaaseja tai artikkeleita, että se puuvenekulttuuri elää ja voi hyvin. Täällä on enemmän veneitä kuin missään muualla, yhdellä iskulla. Ne on kaikki puuveneitä, täällä on kaikki vähintään yhtä tyhmiä kuin me. Mulla on se, että täällä on Shadows, rollarit ja sitten täällä on Cheekki, jolla kasvaa parhaat. Anna toistemme talletella suuren setelin, ne multa pitkät vain saa. Elän pelaan, kuljen ja laulu soi, kas osansa ei muutella voi, ja määränsä ei muutella voi. Äiti matkaa. Ei kun täältä, ei kun joo. Lauluja vain. Purjehdus Suomessa on niin erilaista kuin maailmalla. Maailmalla purjehdus on niin kuin eliittiharrastus. Se on ihan yksiselitteinen asia. Tämmöisiä olosuhteita niin kuin Suomessa ei ole missään, että sä voit lähteä pienelläkin veneellä tuonne saaristoon. Sä löydät yöksi paikan, jos haluat. Aina löytyy kaikki, mutta että muualla sä et pääse mihinkään muuhun kuin rakennettuihin satamiin. Ei täällä kukaan olisi mun mielestä eilen voinut olla klopitakki päällä. Se olisi jäänyt niin kuin sitten huumorin puolelle enemmän. Tärkeänä se on kuitenkin se puun ominaisuus ja miten se naistii niin kuin sen puun rakenteet. Siinä on se tietty fiilis, ei sitä muussa materiaalissa. Yksi harrastus. Joku pelaa golfia, mä harrastan puuvenettä.